Morjesta taas, mä olin täällä metsässä, nyt kävelin tuolta mun kotota. Se näkyy tuolla pitkällä. Niin, mulle tuli YouTube silleen, että jos mä saan silleen 5 euroa postis, jos mä silleen niinku testaan tätä etikkaa. Tuolla näkyy nyt taas kauppa, mihin mä oon menossa niinku Katsotaan mitä hiekkalaatikosta löytyy tällä kertaa. Oho! Täällähän pullo etikkaa löytyikin. Hyvin. Siinä on 0,5 litraa, mutta se on ihan hyvä määrä. Vähän kuin tälleen. Siellä on joku kävelee, joku mummo. Kokeillaan. Kuten näen, ei oo korkattu pullo. Ei oo. Niin, kokeillaan tästä. Nyt se on pullo korkattu. Siellä on tavara. Haistetaan. Hyi vittu! Kauheeta tavaraa! Luultavasti maku voisi olla parempi. Vähän kuin sama juttu Mätkärokinkaan. Maistetaan. Hyi vittu! Hyi vittu! Mitä tää niinku on? Mitä tää sisältää? Lukee vaan ruotsiksi. Pirkkaa! Hyi vittu! Älä ikinä niinku osta tällaista. Kauhea maku! Vittu tippuu maahankin. 0/5 tuhatittelee. Vittu!